Sitten laitetaan testiin tuommoinen jalostajan perinteinen lohikeitto. Sakset tässä ja tuota leikataan auki tämä pussukkapaketti. Tämä on tämmössä hienossa pussissa. Ja se sanoo tuossa, että pitäisi lämmittää niin kuin lämpimäksi asti. Aika möihnää. Möihnää näyttäisi olevan, mutta jospa se on semmoista. Ottaisiin kaikki sieltä. Noin. Lämmitetään tuo ja sitten päästään maistelemaan. Jaha. Perinteistä. Mun mielestä perinteisessä on vähän isommat nuo perunat. Lohipalasetkin on ehkä isompia. Ehkä se on tuosta pakkaussysteemistä kiinni nyt, että tämä on tosiaan vaan tämmöisiä ihan niin kuin olisi soseutettu tämä koko homma. Ihan niin kuin olisi soseutettu koko homma. Siinä on lohen makua löytyy kyllä, juureksien makua. Mutta kun ei tässä ole mitään oikein niin kuin purutuntumaa eikä mitään. Kaikki on tuommoista pientä silippua. Varasin tuossa aromaattia, tilliä ja suolaa. Tilliä voisi pikkusen laittaa tuon verran. Mutta suolaa tämä itse asiassa ei tarvi, vaikka mekin on aika kova suolan syöjä, eli suolan ystävä. Niin siltikin tuore tillihän tässä olisi vielä parempi, mutta yllättävän hyvä on tuo kuivattu tilli. Älkää nyt kääntäkö sitä mielessänne miksikään muuksi. Jonkun verran tilliä siinä olikin, mutta jalostajan perinteinen lohikeitto pussissa. Jaa, mitähän Joneksi tuolle osaisi nyt antaa? Nää jos olisi ihan kunnollisia palasia, porkkanaa ja perunaa ja sitten, että siellä olisi lohipalasiakin, niin maku on ihan ok. Ei yhtään luotaan työntävä. Mutta tuo koostumus tiputtaa kyllä aika valtavasti. Emme anna tälle kuin 2/5. Kyllä. Pienoinen pettymys, mutta onneksi on hyvää ruisleipää ja siinä kotteria, niin tää pelastaa paljon. No mutta hei. Syökkääpä työkin. Hyvin syökkää hyvää ruokaa. Tämä lupasin, että teen nyt tämän videon, niin tämähän piti tehdä nyt. Ja tässä se on. Ei hirveästi pisteitä saanut, mutta ihan kätevä eväs sillä tavalla, että jos esimerkiksi luontoonkin lähtee retkelle, niin tuohan säilyy tuossa pussissa hyvin. Mutta jos lohikeittoa haluaa, niin kyllä se kannattaa tehdä ihan itse. Tehdään jossain vaiheessa ihan itse lohikeitto ja saadaan se 5/5 soppa sitten, eikö niin? Mitä mieltä sinä olet tämmöistä einesruuista? Kirjoitapas tuonne descriptioniin below, niin jatketaan keskustelua siellä. Kiitos kun katsoit. Tää oli tämmönen pläjäys ja eipä tästä osaa oikein mitään sanoa. No morjens!